Mä en nyt varota yhtään. Mä tuun teidänkin juttusille tänne. Joo, me puhuttiin koukivaloista siitä, että ei saisi tänä päivänä rataa ajaa aidoilla koukivaloilla. Mitä Jaska on mieltä tästä? Kyllä niin saa. No siis pointtihan se, että kyllähän mä ajan kanssa. Että niinku. No niin. Koukivalothan on siis, kun puhutaan koukivaloista, niin puhutaan S13 takavaloista. 180 SX takavaloista, jotka on ollut jo vuosia aika arvokkaita, mutta sehän ei näitä kahta kiinnosta. Niin, mä maksoin niistä 60. Mulla tuli auton mukana, että meni sillä lailla hyvin. No silloinhan se on helppo, jos ei tarvi erikseen niitä ostaa. Mitäs sit kun ne hajoaa? No sit varmaan etsitään jostain uudet. Ei siinä varmaan auton mukana, koska on ollut ennenkin semmoset, niin pakko maksaa vaan. Mulla on talliin sellainen vehje, millä saa tehdä niitä laseja. Hei, mäkin tarvitsen. Joo, niitä tarvii moni muukin. Mä en oo vaan vielä opetellut käyttää sitä. Niin, että sulla on laitteet, mutta sä et osaa käyttää Juu. niitä. Okay. Laitteet on, mutta en oo opetellut vielä käyttää. Noniin. Joo. Kohta niitä tulee muovisia kuoria. Sarjatuotantona. Joo, ainakin itselle. Ja Heinoselle lupasin antaa. Niin, ja nyt varmaan sit Arpille kanssa. Niin. On tää nyt puhuttu kyllä. Ja niin nyt on puhuttu. Oon tietoinen tästä. Joo. Noniin. Hei Arppi, Kerro. me ollaan sun toisen auton vieressä. Joo. Kerroksä vähän mikä se on ja mitä sille on tehty kaikkea? Sille on tehty paljon, mutta mitä kaikkea? No siis tää on mun E36 harraste rifteri, mikä muutama vuosi sitten lähti niin sanotusti lapasesta. Elikkä tää on hyvinkin niinku normaali tiivistelmä siitä, että kun joku asia ihan oikeasti karkaa hanskasta, ja se tarkoittaa sitä, että mä alun perin ostin tän auton kesäautoksi, talviautoksi, sori. Mä ostin tän talviautoksi, mutta sitten kun mä ensimmäisen kerran pesin sen, niin mä totesin, että se on niin siistiä, että sit tulee mun kesäauto. Ja sitten myöhemmin sitten kun ajatukset ja visiot kehittyi, sitten tuli mun drifting-auto, ja sitten tää on siitä niinku se kaikista kehittyneen versio, ja tähän on tehty ihan kaikki. Joo, sen kyllä huomaa. Ja nythän täytyy sanoa se, että mäkin tiedän jo sen verran, että kaikki mitä tähän on tehty, niin on tehty itse. Maalaukset, tekniikat, kaikki. Kyllä, että kampuraa ei ojottu itse, että ei ole välttämättä vehkeitä. Mutta muuten aika lailla kaikki tehty itse. Että kaikki me tehdään itse mitä pystyy. Että jos ei laitteita ole ja laitteet on kalliimpi kuin se mitä niin se voi jostakin ostaa, niin sit vie sinne. Joo. Ja tämähän on nyt sitten, niin kun, sä oot yhdistellyt tähän aika paljon tyylisuuntauksia niin kun maalauksen ja muun suhteen. Mistä sä oot saanut inspiraation? No kyllä se Japanista tulee ja niinku japanilaista driftingistä sanotaan, että vaikka niinku Ernstylön kaverit kun ne ajaa, niin kyllä ne on niinku saanut sen niinku villityksen aikaa ja justiin Apomoni porukka ja muu. Et kyllä se, niinku sieltä se tulee ja miksi tästä autosta on tullut just tämmönen, niin se johtuu siitä, että ennen kuin tää auton viimeinen visio oli tää pinkkidiila niinku tuli, niin mä rakensin sitä ennen mun S13. Ja silloin kun mä sen tein, mä innostuin niinku vielä kovemmin siihen tyyliin. Ja siinä meinasi käydä niin, että tää auto oli näin lähellä, että tää auto on myyty osina pois. Koska mulla ei ollut enää mitään motivaatiota rakentaa E36 massabemaria. Ja sitten kun mulla oli koneistetut moottoriosat, mulla oli niinku häkki autossa, mulla oli penkit olemassa, mulla oli niinku akselistot, kaikki oli tähän autoon. Ja ei mitään motivaatiota rakentaa sitä. Niin sitten mä mietin sen, että ei hitto, että olisiko ollut kun mä näin Kimun E36 niin livenä ensimmäistä kertaa. Mä ajattelin, jumalauta, että mä heitin silloin, että mä teen vastaavan sedanin. Okay. Se oli niinku se, että mä teen tommosen mut sedanin. Joo. Niinku, että taso pitää olla toi ja mä päätin silloin, että mä teen niin törkeän E36, että ihan sama minkä auto mä ikinä omistan, niin mä voin silti tää on siinä vieressä, mä voin sanoa, että tää on aika törkeä silti. Joo. Ja se oli tän niinku visio ja tässä on niinku mietitty jokainen asia niin pitkälle niinku ulkonäöllisesti kuin on voinut. Et en mä niinku keksi, että mitä mä tähän ulkonäöllisesti oikeesti voisin tehdä. Et moni sanoo, että laitan livery, mutta sitten taas toisaalta se voi pilata sitä autoa. Et se on vähän niinku, en ole vielä päättänyt mitä teen sen suhteen. Niin ja sitten kun ottaa huomioon sen, että niinku katot ja kaikki siivet on maalattu, niin sun pitäisi maalata se liveri. Kyllä. Se olisi niinku seuraava sit kynäruisku kätteen ja liverin maalaus. Ja sitä niinku ei ole vielä kukaan tehnyt. Ei, ja tähän autoon todennäköisesti sitä ei tulla ikin tekee. Voi olla, että tähän tulee erittäin näyttävä neonkrome livery, jolla nimenomaan, ja tarkoitus olisi täyttää se oikeilla yhteistyökumppaneilla. Ja nimenomaan saada tälle autolle niinku nimenomaan hyötykäyttöä sillä radaajossa, että se nimenomaan olisi oikeasti niin yhteistyökumppanit voisi olla mukana siinä. Mutta se, että mennään tuohon maalattuun liveryyn, niin mä voin kertoa, että meillä on eilen viimeksi ollaan saunassa asiaa niin kuin viety eteenpäin ja on erittäin niin kuin mahdollista, että meillä olisi ensi vuoden ACS S13 ne 2 itse tällä maalatulla liveryllä. Ei huono, ei yhtään. Et se on se S13, siitä ei ole tarkoitus enää tehdä rata-autoa, sitten on tarkoitus tehdä rataspekkinäyttelyautot, että hierottaa se niin oikeasti loppuun asti.
Eli tää on nyt se, mikä niin sanotusti raiskataan radalla. Ja Tää hajotetaan. niin, S13 pidetään sit kun kukkaa kämmenä. Ja tää auto on rakennettu niin, että ihan sama mitä käy, niin tää pysyy elossa, koska jos mä ajan kopan paaliin, niin mulla on valmiina saatavilla kaikki korjausat tähän uudestaan. Me otetaan uusi koppa, kiskotaan nämä sisätilapellit irti täältä, lätkästään maali ja häkki sisään seuraavaan autoon, kattomaalaus päälle ja tehdään uusi versio Vol 2 ja leikataan tosta pilareista katto irti ja laitetaan halliseinälle. Loppukoppa pihalle eikä ikinä paalata sitä. Ei huono. Kerro mulle, mitkä on sun 3 lempikohtaa autosta, mitkä on onnistunut parhaiten? Erittäin iso semmonen lempikohta on tää siipi. Kippari eli Jani Alikippari on tehnyt mulle täydellisen kopion E34 Uraksesta E36. Eli tätä siipeä ei ole muokattu mistään, vaan se on tehty E36. Siinä on ainoastaan muotit R34 Uraksen kylkipaloista ja muuten se on rakennettu täysin E36 toi spoileri. Ja se on myöskin rinnalle, jos laittaa R34, se istuu samassa kulmassa, se on täysin samanlainen siipi, mutta se on E36 siipi. Joo, ja Janista mainittakoon vielä sen verran, että näin historian havinana, niin Legacy-kitti, kun Jani sen alun perin teki, niin sen prototyyppi oli meidän Drift Army-osastolla esillä täällä ACS. Kyllä, Jani on pitkän linjan lasikuitumies. Kyllä. Ja vaikka nuori mies onkin. Joo, mutta on kyllä tehnyt jotain aika poikkeuksellista. Ja se, miten se äijä osaa aatella. Just se, että kun mä pyysin urassiipeen ja se osasi aatella sen paljon paremmin vielä kuin minä olisin ikinä ajatellut. Mm-hmm. Se, kun mä vähän jännitti minkälainen siitä tulee, niin siitä tuli ihan hullu. Siis noniin. Se on todella hyvä. Joo, se oli numero 1. Mitäs muita kohtia? No, kyllä numero 2 on selkeästi sit se, että auto istuu ihan älyttömän hyvin. Eli se, että siinä on justiin semmonen, että perä on vähän kyykkää enemmän kuin keula. Siellä on tälläkin hetkellä Pro 2 rengas alla. 225/45/17 ja sanotaan, että sä et saa autoa kilpaspekseillä istumaan, niin tällä vois ajaa. Ei täällä ihan hirveesti ole rakoa välissä. Se, että kisakorko on sitä kannattaisi nostaa just sentti-kaksi sen takia, että se veto vetää se alas, mutta se, että mä ajan tällä korolla. Tää näyttää tältä kadulla, radalla ja näyttelyssä. Ei tälle tehdä mitään. Ei tätä ole kiilotettu koskaan, ei mitään. Tää on tämmönen. Ja se, että tää alalaineri, tääkin on maalattua kamaa. Eli aina kun mä maalaan puskureita, niin mä teippaan ensin keskiosan, maalaan reunat, teippaan reunat, maalaan keskiosan. Joka ikinen kerta kun tää hajoaa. Ja tää hajoaa joka ratapäivän jälkeen tää korisarja. Aina on korjattu. Toi painoa tullut lisää monta kiloa sen takia tänne. Joo, mä olen nähnyt videoita. Mä en ole valitettavasti vielä päässyt näkemään sun ajavan livenä, mutta mä oon nähnyt videoita muun muassa August-festeiltä ja joka paikasta. Ja tätä autoa, vaikka se nyt näyttää tältä, niin sitä ei todellakaan säälitä. Kyllä sitä ajetaan. Ja se mikä siellä August-festeillä, siellähän laittaisit lopuksi vielä, että siinä palkinnossa minkä sieltä sai, niin oli nimenomaan se, että se ajo oli kaikista isommalla sendillä. Mm-hmm. Mutta mä sanoin, että se tulee myös autosta. Se, että kun se on näyttävää se kokonaisuus, siitä se tulee, että että voithan sä ajaa pro-autolla ja se näyttää pro-autolla ajamiselta. Mutta sitten kun tavallaan varikolta asti katsotaan, että nyt on erikoisen näköinen peli ja sitten syöttää urku auki, niin kyllä se on fiilistä. Mutta kyllä sä nyt vähättelet itseäsi aika paljon. Kyllä se vaatii aika paljon aggressioa ajamiseen kanssa, että sen saa näyttämään hyvältä. Että... No totta kai, että siis kyllähän on silleen, kyllä mä rakastan ajaa, että se on ihan parasta hommaa. Mutta ehkä se on eniten se, että semmonen mulle fiilis on kaikki kaikessa. Pitää saada fiilis ylös ja se tavallaan fiilis muille ja itselle ja sitä kautta koko hommaa yhtä fiilistä. Että sama kuin tää koko tapahtuma, tää nostaa älyttömästi mun fiilistä ja muiden fiilistä ja siitä tulee se, että se on älyttömän hyvä meininki. Kyllä. Niin kyllä se ajaminen se tulee kans kaikesta. Että mä en oo koskaan käynyt tällä Hyvinkäällä lauantaina tyhjällä radalla ajaa. Ei mua kiinnosta. Mm-hmm. Mä haluan, että sinne lähtee kavereet mukaan. Mä haluan, että siellä on hienoja autoja. Mä haluan, että siinä on vähän jännitystä, että kuka vetää sinne vallille. Kyllä. Se, että kun ajetaan tandemia, niin oikeasti harmittaa, jos se osuu. Silleen se pitää olla. Pitää olla pokkaa mennä lähelle ja samaan aikaan molempia pelottaa ihan sikana. Mm-hmm. Silloin siinä on aggressiota. Silloin siinä oikeasti yritetään. Kyllä. Et ei semmoinen roskisreisinki, niin ei se mua kiinnosta. Mm. Joo. Hei, nyt me ollaan puhuttu sun autosta ja vähän sustakin. Kerro meille vielä Stanza Worldista. Sä olet kuitenkin mukana siinä porukassa, joka on sen aivopähkinä. Tai oikeastaan Stanza World kokonaisuudessaan niin alun perin on mun aivopähkinä ja mä oon sit tuonut sen J-Hakalla meidän porukalla ja hyvän tiimin voimin sit tänne toteen. Ja mihin tää perustuu tää kaikki, niin tää perustuu siihen ajatukseen, että viime syksynä oltiin muutaman kaverin kanssa meidän hallilla, istuttiin ja oli siinä sitten mietin sitä hommaa, että
itse, että kesä on ohi ja meillä ei ole enää yhtäkään hyvää tapahtumaa. Et se on joskus, jämit tulee olemaan joskus keväällä. Niin pizzamitti on, sitä mä mietin, että pizzamitti on keväällä ja sitten on jämit. Ja muuten ei vaan ole mitään, taas mennään, et ei nähtiinkö kavereita koko talvena. Sillä me otettiin Terrorizingin vaasalaisten kavereiden kanssa oltiin siinä meillä ja oli tommonen vähän haikea olo, että voi vitsi, että ensi kesänä sitten. Ja sitten niinku puhuttiin, että kun ei vaan oo mitään meininkiä ikinä talvella. Ja sitten niinku tavallaan heitin vaan, että niinku, no ACS:hän on, mutta vitsi kun ei se oikeesti. Nekin oli no ACS, no ei ACS nyt oo silleen. Ja sitten mä niinku olin vaan silleen, että mieti ihan oikeesti, miettikääpä mitkä puitteet. Miettikää, jos meillä olisi ACS:ssä semmonen miitti, mihin kaikki frendit tulis niinku oikeesti hienoilla autoilla ja olisi kunnon layoutti ja oltais koko viikonloppu siellä ja hengattais vaan ja autot olisi esillä ja olisi hyvä meininki. Kyllä. Sitten oltiin, no vitsi se olisi leffa, että se olisi ihan sika hyvä. Ja sit mä sanoin, että vitsi mä teen tätä, mä soitan sinne. Ja sit mä soitin Luoson Martinan näyttelypäällikölle ja kerroin ja sitten sanoin, että pass sähköpostiin ja mä iskin mailia sisään ja sitten ei kuulunut hetkeen mitään ja sitten kuukauden päästä tuli soitto, että säkö tän laitoit, että tuu käymään. Ja menin käymään ja sitten oli hyvä, kun oli se ensimmäinen keskustelu siinä ja ne kysyi, että no monta autoa sä toisit siihen. Sitten mä heitin, että no 50 olisi varmaan ihan hyvä määrä. Ja sitten vähän aikaa katsoin, että meinaanko 50 tuning puolella vajaa 50 siellä, että jos sä tuot 50 tohon. Ja mä sanoin, että se on kuulostaa alkuun ihan ok määrältä, että lähdetään nostaa myöhemmin, että ei kyllä vielä enempää pysty. Sitten katsottiin, että 3004 on se alue, mitä lähdetään hakemaan. Mä lähdin sitten sitä kotiin ja sillalla tulee hyvä hiki, että ei saakeli, että millä me oikeesti niin keksitään. Mitä on tullut luvattua? Juu, ja sitten teekö se chatti auki ja jokaiselle teekö se kaverille viesti, että hei nyt lähdetään ACS. Ja sieltä tuli tosi positiivinen vastaus, että lähdetään ACS. Ja no, autoja kerättiin ja hommaa suunniteltiin ja oikeasti aika raskas prosessi silleen. Ja mä viimeksi tiistaina sanoin kumppanille kotona, että jos mä voisin peruuttaa homman, peruusitan nyt, että nyt on vähän liian kova paine. Ei oikein mitään pystynyt tekemään, oli niin raskas se homma kokonaisuudessaan. Ja sitten keskiviikko tuli, mä pääsin ekan kertaa tänne halliin silleen, että nämä matot oli laitettu tähän ja sit se alkoi lämpenee. Sitten mä näen, nyt tää tapahtuu. Ja torstaina sitten auto ruvettiin ottaa sisään ja koko päivä autot rullattiin. Mä olin piirtänyt valmiin kartan, mihin jokainen vehe tulee miten päin ja kertaakaan se ei tökkinyt tuohon. Kaikki rullasi suoraan omaan paikkaan. Ja sit se tuli tähän tää näyttely ja sit se palaute mitä saan on ollut ihan älyttömän hyvä. Että ja nyt kun otetaan huomioon, että sä oot ollut aika kovan stressi- ja paineenalaisena ja nyt eletään jo viimeistä näyttelypäivää, viimeisen näyttelypäivän aamuun, niin nyt ei olisi kuin tää päivä selvittävänä ja sit pitäisi rullata jo ulos. Kyllä. Miltä se tuntuu? No omalla tavalla aika haikealta, mutta sitten samaan aikaan se, että kyllä nämä näyttelypäivät on antanut energiaa eikä vienyt sitä. Että kyllä tavallaan tää on se just mitä silloin halus. Ja se, että ehkä mä oon aina haaveillut isosti. Mulla esimerkiksi ton auton kanssa on yksi semmonen ihan todella iso haave, mitä en ole vielä hirveän monesti ääneen sanonut, mutta mulla on ihan konkreettinen oikea haave, että muutaman vuoden sisään mä haluan ton auton Ebisulle mun luisuautoksi. Se siinä on aika kova tavoite. Se on oikeesti ja mulla on aika kova se, koska mä en halua ostaa rumaa luisuautoa, mä en halua ostaa kallista rakennettua luisuautoa. Mun mielestä tää olisi aika kova. Joo, ja ne Ebisu-autot suhteessa siihen, että mitä sä maksat niistä, niin onhan se aika romurautaa, mitä siellä saa. Niin jos ajattelee sitä, että mä uskalsin haaveilla tän, me saatiin tän, niin tää antaa mulle ihan älyttömästi voimaa uskalla haaveilla lisää juttuja. Ja se on varmaa, että me ollaan täällä ensi vuonna taas. Ja mä voin sanoa, että on tarkoitus tehdä semmonen teema, että se herättää ihmetystä. Et ei olisi vaan näyttely, vaan koko tää halli olisi yksi teema kautta paikka. Kuulostaa oikein hyvältä. Kiitos Arppi tästä ja kiitos. Palataan taas asiaan.